puoli, mistä se ponnistaa ja sit sä lähdet ampaseen sitä eteen. Pidä vähän enemmän perustempoa ja sit rentoudut ennen estettä. Se ei ole niin millin tarkka se paikka, mutta älä ratsasta estettä kohti taaksepäin. Noin. Vaan ylläpidät, et sä et ota kaikkea laukkaa pois. Noin. Ja vaan taas ylläpidät. Muuten tulee niitä hassuja askelia, jos sä annat sen kaarteen viedä sen laukan. Just. Ja taas ylläpidät. Sitten sun ei tarvii muuta tehdä kuin odottaa tuntumalla. Näin. Juuri näin.